Se väkisin menee, kun purkko. Ota nyt kunnon kiinni ja vedä itse. Vedä itse sen ylös. Eikö se pääse oikeesti? No sit siellä vittu, kun on noin yhteistä kyvintä vittu. No oikein. Ei mä päässyt. Ai nyt sä loput nuuskasta. No nyt se loppu tää. Ottakö ne joku sit jo vasta? Mut käsi vielä, älkää käytäkö, mun käsi on vielä tuolla. Nyt saa kaataa. Kaataa. Oli oikeesti jumissa. Vähän kuvaa. Löytyi puhelin.